niin lähdetäänpä purkamaan sitten KOPSin 100-vuotisjuhlan ottelua, ja tänne saapunut Toni Koskela, KOPS HJK tänään 2-1. Ja minkälainen pelisuunnitelma täällä tänään tälle päivälle oli? Tietysti niin tiedettiin toi, miten KOPS puolustaa ja muuta, ja miten sen taakse olisi päästy ja vedetty peliin syvemmälle, ja joissain kohdissa olisi paremmin, joissain heikommin, ei tietysti niin mitään se niin älyttömän spesifiä semmoista, että kaikki pelit on meille kuitenkin niin aika samanlaisia. Miten tuosta keskikentän taistelusta? Siellä oli aika tiukkaa vähän. Ratkaisiko peli siihen keskikentän taisteluun, vai oliko tämä enemmän taktista sakkipeliä? No joo, tietysti niin me jouduttiin tekemään aika monta erilaista kompromissia kesken ottelun ja ennen ottelua alkuun Ravolovic pikku siitä pois. Ja sitten oli tiettyjä rajoitteita uusien ja peliminuuttien kanssa loukkaantumispalannut. Paanasen tippuminen ekalla jaksolla, niin totta kai ne vaikuttaa, mutta kyllä se nyt keskimäärin futiksessa kuitenkin, että niin paljon kuin me tänään hävittiin 2-2, oli tosiaan kuitenkin ekan jakso ja niin poispäin, niin harvoin silloin niin saa tätä parempaa tulosta kuin niitä liikaa häviäisi. Tosi silleen tämä yksinkertainen peli. No taktisesta puolesta sen verran, että vaihdettu siinä 3-3 välillä. Saitko siltä mitä halusit? No oikeastaan siinä oli se tilanne, että meidän pakko ottaa Oloselia pois, ja meillä ei sitten välttämättä ole niin samantyyppistä pelaajaa, ja tietyllä tavalla me saatiin siitä, kyllä me päästiin tosi syvälle meidän wingbackien kanssa ja oltiin keskittämässä läheltä boksiin ja muuta, mutta tietysti kun päästetään maali siinä aikana, niin varmaan voi sanoa, että ei niin, tai kun ei tehdä maalia, niin ei saada niin paljon siitä, mitä oltaisi tarvittu, mutta joitain hyviä hetkiä ja jotain huonoja. Niin, pääsittekö omalle tasolle? Joo, en mä usko, että kukaan meillä voi olla tyytyväinen siihen, että tänään tässä esimerkiksi. Parantava jäi, kun tulosko kertoo. Te sitten noista poissaoloista, Radulovic viime hetkellä jäi pois. Kerrotko jotakin hänestä? Joo, pieni ongelma tuossa eilen tuli ja ei pysty pelaamaan oikeastaan sen enempää. Miten se nyt nää Hetemaa, Moreen, Tenho, onko he tulossa? Toivio varmaan tulee sitten seuraavaan peliin. Joo, Toivio on siis tällä hetkellä kipeä, mutta Tenho pitäisi olla sunnuntaina maanantai tässä, tai sunnuntaina kun harjoitellaan, niin täydessä harjoituskunnossa ja eteenpäin samaten. Moreen on sitten se oletettavasti myös sunnuntaina maanantai sama yhtä. Miten sanot tämän päivän tunnelmasta katsomusta? Siinä on muu yleistunnelma, miten se vaikuttaa? Totta kai kyllähän suomalainen jalkapallo kaipaa niin kaikki ne pelinsä, missä on niin enemmän yleisöä, niin kuin tänäänkin kuitenkin, en tiedä mitä ilmoitettiin, mutta 5400. Katsomo on täynnä, ja kyllä se tekee aina, että on selkeästi parempi tunnelma ja niin se vaan on, että peli näyttää paremmalta, kun sitä pelataan isommalle yleisölle, kun sitä pelataan 100 ihmiselle, niin se vaan on ja niin kuin sanottu, niin Suomen pitäisi kaipaa kaikkia niin kuin näitä tämmöisiä juhlapäiviä ja semmoisia tapahtumia ja kotteleita, missä on mahdollisesti paljon yleensä. Mitä sanoit omalle joukkueelle KOPissa peliä? Käydään suhtuus ja lähdetään himo. Hei, kiitos Toni Koskela, hyvää kauden jatkoa ja onne. Kiitos. Ja tervetuloa takaisin. Kiitos. Hyvä, Hansu!
Niin, jatketaanpa lehdisen tilaisuutta ja paikalla Saku Savolainen ja Jani Honkavaara ja 100-vuotis juhlaottelu. Saku, minkälainen yleistunnelma tänään oli kentällä ja katsomossa, miltä se näytti? No, mukava fiilis oli päästä pelaamaan ja oli mukava fiilis oli päästä pelaamaan ja oli hyvä tunnelma matsi, se tuli semmoinen tuli ekstra energia tavallaan tuohon pelille juhlapäivään ja päättyi vielä mukavasti, niin mikä semmoinen. Miten se vihreillä paikoilla pelattiin? Se ei ole aina täällä ollut hirveän suosittua, mutta niin, miten sä kommentoit vihreillä paikoilla pelaamista? Retropaidoilla? No, vaikea sanoa, se on kupsinpaidoilla, että samanlainen fiilis on pelaajalla. Että vähän se koppi, kun käveli, särähti silmään, mutta sillä mentiin ja hyvinhän se meni. No sit mennään tuohon peliin. Mites tänään KuPS pelasi? Mun mielestä pelattiin hyvä ottelu. Että ekalla puolella saatiin painetta niiden pelirakenteluun ja sitä kautta niin mun mielestä hirveen vaarallisen paikoille päässä saatiin maaliin ja erikoistelutte vähän slingistä, mutta kokonaisuudessa niin puolustettiin mun mielestä hyvin ja saatiin sitä kautta myös vaarallisia tilanteita tuonne. Että mun mielestä kokonaisuudessa on hyvä peli. Miten se ei siinä toisen puolen alussa, kun Luppi ehkä sai pientä painetta tai pallollista pelaamista ainakin, miltä se tuntui se toisen puolen alku? Alkuun varsinkin, kun tulit kentälle. Joo, ne sai ehkä vähän paremmin painetta sinne meidän päätyyn ja sitä kautta joutui puolustamaan vähän syvemmällä. Mutta silti niin ei ne ehkä pahempia maantekopaikkoja saanut, että joutui vaan syvemmältä puolustamaan ja vähän pidempiä aikoja, mutta me päästiin kuitenkin sitten se vartti 2 minuuttia, mitä se kesti mun mielestä, me päästiin sitten vähän hengähtämään siitä ja sitä kautta peli paremmin mukaan ja saatiin sitten paikkojakin tuossa, että on tullut tähän muutaman enemmänkin. Miten keskialueella, keskikentällä pelasit, minkälainen sinun mielestä tänään semmoinen kaksinkamppailu touhu oli siellä? Oliko paljon kaksinkamppailu? Niitä tuli aika semmoisia irtopalloja ja niistä jaksaa vääntää siinä, että vähän puolijoista toisiin kovaa mentiin, mutta mun mielestä hyvin taisteltiin ja pallot. Mun mielestä ehkä enemmän niitä koko ajettiin siinä, että semmoinen fiilis puheen jäi. Miten olit niin omassa maalissa melkeinpä syöttäjä? Kerro siitä sinun tekemästäsi maalista. Me osaatiin tuolla vasemmalla keskialalla pallorista Joonakas kulettamaan ja sitten syötti tuli mulle, mutta Z-huistahan on menossa siellä ja mä ajattelin, että no, jätänpä tuosta sille ja lähdin itse maalille ja siihen tuli sitten nenä eteen ja pistin sisään, että se oli kokonaisuus. Joo, mites tuo Honsu yritti tänään porukka? No, tulokset on huomasta hyvin. Että ei se mitään taikatemppuja tehty, että ihan perusvalmistautui niin kuin edellisenkin matseihin ja hyvinhän tuo nyt toimii. Joko alat olla 90 kunnossa? No sitä kohti mennään. Tiistaina? Katsotaan, jos laittaa kentää. Kysytään Holtsulta tuosta. Kiitos. Kiitos. Kiitos Saku, loistavaa. No niin. Honsu. Aika sanoisin, kauden viihdyttäviin ottelu varmaan täällä yleisön ennätys tälle kaudelle 5400. Miten sä niin lähit virittämään tätä pianoa? No, kyllä mä yritin sen pitää ainakin omasta mielestäni semmoisena normaalina, että mä puhuin tästä pelistä etukäteen sanoin, että on paljon yleisöä tullut. Mutta sitten mä myös korostin pelaajille, että me ansaitaan se yleisö. Että me ansaitaan se yleisö, että me ollaan hyvä joukkue ja ne on täällä totta kai meitä katsomassa. Ja me annetaan yleisölle hyvä esitys, mutta myös niin kuin, että me pelataan myös joukkueille. Että se joukkue on meille tosi tärkeä, se yhtenäisyys on tosi tärkeä. Että siitä se lähti ja sitten loin tietysti uskoa siihen, että meidän ottelusuunnitelma toimii. Meillä oli jonkin verran vaihtoja, Pispo tuli kentälle ja Pyry ja sitten ja Clinton, niin se oli niin loistava se heidän sisääntulo. Ja vielä esimerkiksi Pispo niin ei ole hirveän pitkään pelannut, niin, tai vähän aikaa pelannut, varsinkaan harjoitellut, niin hyvä esitys. Ei se pallo nyt ihan silkkisesti totellut, mutta kuitenkin hyvin. Mutta yritin pitää normaalina ja mä oikeastaan kerron pelaajille mun omasta valmistautumisesta, että
Et mä oon silleen taikauskonen, että mulla on sen ensimmäisen pelin asu vielä päällä ja piti kaivaa pyykkikoneesta vielä tää T-paita, että mä oon sen verran taikauskonen. Mut sitten peliä ennen, mä kerroin tämänkin joukkueelle, tuli erittäin hyvä ennen, kun viimeksi mun auto hinattiin ja se oli sellainen keltainen muistolappu jätetty. Nyt mä olin saanut myös parkkisakoja. Ja liian lähelle rännikatua pysäköitä, 5 metriä pitää olla väliä, niin nyt tuli semmoinen oppi. Ja sitten mä manailin siinä aluksi, mutta sitten mä mietin, että Ilvestä vastaan tuli myös, että tää on hyvä ennen. Ja pelaajat tuossa naureskeli, että nyt sä saat parkkeerata auton ennen peliä ihan mihin vaan. Että toivottavasti tulee sakko, koska se on hyvä merkki. Että se oli se mun valmistautuminen. Ja yritin vaan pelaajilta vähän niin kuin viedä tavallaan sitä, että tää on hauskaa hommaa. Ja kyllä pojat näytti hauskaa pitämättä. Ennen peliä puhut siitä, oli myös pelaajille kertonut, että siellä on todella vähän tilaa tänään, että klubi vie sen tilan pois. Ja miten sinun mielestä siinä nyt joukkue onnistui? Kyllä, me oltiin mun mielestä kamppailuvalmiita. Oltiin kamppailuvalmiita ja mä taisin tänä aamuna siellä kumppaniaamirasilla sanoa, että mä ehkä vielä kaipaan tästä joukkueesta sitä semmoista luonnetta. Niin tänään me kyllä päästiin HJK:n ihon alle ja siellä kyllä mä oon nähnyt ehkä Urho Nissilä liukua, mutta siellä kyllä niinku liukuttiin, laitettiin niinku itseä kenttään ja annettiin kaikki. Ja se meni vähän niinku HJK:lle niinku ihon alle ja niinku lähti vähän fokusta pois. Ja, että noi ei anna periksi, että se meidän yhtenäisyys myös niinku vähän murentaa sitä vastusta ja uskoa omaan tekemiseen. Me oltiin kamppailuvalmiita ja me oltiin aina valmis tukemaan sitten pelikaveria myös. Että, ja tota tarvittiin tänään ja tota ne pelataan. Hyvä. Miten sitten niin puolustuslinjan pelaamisesta? Täytyy nyt se yllättää katsomaan. Varsinkin topparin pari oli erittäin vahvittu. Joo, meillä on oikeasti varmaan Veikkausliigan nopein toppari pari. Et Ifra on todella nopea pelaaja, Sitseni on todella nopea pelaaja. Se, niin kuin Sitseni, mä en ole nähnyt Kuomar Kolloja pelaa, mutta siinä oli semmoista helppoutta kyllä siinä juoksussa, että hän pari kertaa tuli kaveri ajoi mopolla, niin hän tuli prätkällä ohi sieltä ja otti pallon. Ja muutenkin se vaatii meiltä kanttia pitää tuota linjaa noin ylhäällä, kun me tiedetään, että HJK on valmis pelaamaan sinne selustaan pallolla, mutta noin me pystytään tiiviinä, pystytään puolustamaan ne välit pois. Ja sitten kun meillä on hyvä linja, puolustuslinja, varsinkin nopeat topparit, Setti on nopea pelaaja, Clinton on nopea pelaaja, niin tulos voi olla toi. Ensimmäisen puolen lopussa klubi teki maali, varmaan semmoinen niin sanottu pukukoppimaali. Mitä sä niinku kasasit porukka siinä vaiheessa? Toisen puolen alku ei ehkä lähtenyt sit silleen, niin kuin olisit ehkä toivonut. Joo, ei se lähtenyt ja ei se maali ehkä, mä se maali kuittasin aika nopeasti, että siinä oli vähän, se oli vähän huonoa tuuria. Me ehkä pikkusen oltiin huolimattomia siinä, että Tanaka pääsi vähän häiritsemään Bispoa, jolle se tuli suoraan se pallo ja sitten se kimposi johonkin ja siitä sit suoraan keskiselle. Et siinä oli vähän huonoa tuuria siinä tilanteessa, että en mä siihen jäänyt märehtimään, että mä vaan sanoin, että Pönä hoitaa meille puolustuserikoistilanteet, että säätäkää se homma silleen, että se Tanaka ei pääse ainakaan meidän tämmöistä niinku tavallaan aluetta pelaavaa pelaajaa häiritsemään. Ja sitten vaan säädettiin sitä prässiä vähän. Mutta se oli justiin se tavallaan, se säädettiin prässiä, säädettiin hyökkäämistä ja edelleen niin kuin meillä oli se, niin kuin näitte tänään, että vähän suoraviivaisempi lähestymistapa, että laittoi aika paljon Johnny tuonne viimeisen linjaan palloja. Haluttiin myös ylittää sitä HJK:n kovaa prässiä. Mutta joo, kokonaisuudessaan niin se oikeastaan se, missä niin kuin Savukin sanoi tuossa, että näytettiin luonnetta, että me puolustettiin alhaalla. Mäkään en muista hirveän paljon pahoja maalipaikkoja, että Johnny olisi joutunut oikeasti torjumaan. Ja sitten me otettiin sitä otetta pelistä uudestaan. Meillä tuli tilanteita, tuli laukauksia. Sitten taas HJK vähän otti otetta, niin taas me tultiin siellä. Sillä lailla mä oon tosi ylpeä tästä joukkueesta, että sitä luonnetta alkaa tuolta löytyä. Ja vielä kun sitä semmoista, että se on nyt meillä semmoista jaettua johtajuutta, mutta vielä kun sieltä yksilöt nousee, että on niin hyviä pelaajia, että ne voisi niin kuin johtaa omalla esimerkillään. Mutta kyllähän tämä antaa meille uskoa siinä, että tuolla kannattaa höpötellä kyllä tuolla kentällä. Loppuun sitten vielä näitä kokoonpano uutisia aika paljon vaihtunut, että ne moni pelaaja niin kun näyttää tosi hyvältä. Voiko sulla olla vaikea nyt valita joukkuetta? No, meillä on sen verran loukkaantumisia, tänäänkin saattoi tulla jotain pientä, meillä tiistaina pelataan taas, että siitä mä kiitin myös joukkuetta, että tuntuu, että nämä vaikka niin kuin kenet laittaa kentälle, että niin kuin Setti siinä heti ekassa pelissä niin vähän niin kuin uutena kentälle ja
Ja niin kuin tänään sitten taas Clinton kentälle uutena ja Pyry, niin tuntuu, että ne tekee kuitenkin meistä vahvemman ja se sapluuna on kuitenkin heille aika selvä. Se on semmoinen, että mä olin ennen peliä ajatellut, että kyllä me tiistaiksi kierrätetään, koska musta tuntuu, että tässä joukkueessa on semmoista voimaa ja me halutaan, että kaikki pääsee noin pelaamaan tähän prosessiin mukaan. Että kaikki ansaitsee sen, niin kuin sen, miten ne käyttäytyy ja miten ne treenaa, niin kaikki ansaitsee sen aloituksen paikan. Että nyt mä oon sitten joitakin pelaajia vähän kuormittanut, kun me ollaan tarvittu sitä semmoista stabiliteettia siihen kokoonpanoon. Että tää oli eka peli, kun me vaihdettiin vähän enemmän, mutta että mua pikkusen pelotti tää peli, mutta tietysti valmentajan ammattina on vaan murehtia asioita, niin ei tästä tarvitse murehtia, pitää vaan pitää huolta siitä, että on joukkueen fokussa. Loppuu yksi kysymys vielä, kun jäi epäselväksi, aloittaako se Savola sen Saku haluaa tietää? Se oli suunnitelmissa. Se oli suunnitelmissa. Tiistaina, aloittaako tiistaina? Niin, se oli suunnitelmissa kyllä, että Saku aloittaa, mutta tämäkin tuntuu toimivan jotenkin hyvin, että se tulee vaihdosta kentälle. Niin, kannattaako sitä nyt rikkoa sinne? Katsotaan, mitä tiistaina tapahtuu. Katsotaan, mitenkään. Loistava peli ja onnittelu. Kiitoksia paljon. Tuntui hyvältä.